Hyvää iltaa. Huomiseksi olisi tiedossa syysmyräkkä. Lännestä saapuu voimakas matalapaine, josta riittää sadetta ja tuulta viikonlopullekin. Tällä hetkellä sateet ovat levinneet jo Länsi-Suomeen. Seuraavan vuorokauden aikana on syytä varautua rankkoihin sateisiin. Sateet leviävät kunnolla Suomeen ensi yön aikana. Sateet ovat runsaita niin täällä etelässä kuin pohjoisessakin. Aamupäivän aikana sateet leviävät vähitellen myös pääkaupunkiseudulle ja myöskin Keski-Suomeen. Tämän sadealueen etureudalla voi paikoin myöskin ukkosta ja näiden yhteydessä voi esiintyä voimakkaita ukkospuuskia. Ukkospuuskat voivat olla liki 20 metriä sekunnissa. Tuuli on huomenna voimakasta aivan koko maassa. Iltapäivää kohden etelä- ja keskiosassa maata sateet muuttuvat vähitellen kuurottaisiksi, mutta sade- ja ukkoskuurenkin yhteydessä sade voi hetkellisesti olla hyvinkin voimakasta. Pohjoisessa sataa huomenna aivan koko päivän ja sateet ovat täällä hyvin runsaita. Runsaimmat kertymät osuvat luultavasti Pohjois-Pohjanmaalle, Kainuuseen sekä myöskin Etelä-Lappiin. Vuorokauden aikana voi täällä tulla vettä paikoin yli 50 milliä. Matalapaine jää pyörittämään sateita viikonlopuksi Suomen ylle ja siitä riittää sadetta ja sadekuuroja niin lauantaille kuin sunnuntaillekin. Tuuli rauhoittui näillä näkymin vasta sunnuntain aikana. Nyt oikein mukavaa illan jatkoa.